Mitä tehdä, jos mä laitat käden kaktukseen? Oletko koskaan kävellyt autiomaassa ja kohdannut kaktuksen vain huomatakseksi, että piikit ovat nyt ihoasi vasten? Älä huoli, olemme täällä auttamassa sinua. Vaeltajat ja ulkoilun ystävät, oppikaa tärkeät ensiapuvinkit. Ensimmäinen askel on pysyä rauhallisena. Käytä pinsettejä tai teippiä piikkien varovaiseen poistamiseen. Älä unohda desinfioida aluetta huolellisesti, jotta vältät tulehduksen. Kannattaa myös tarkistaa, ettei piikkejä jää ihon alle. Kun piikit ovat poistettu, pese alue lämpimällä saippuavedellä. Levitä antiseptistä voidetta alueen rauhoittamiseksi. Jos iho on ärtynyt, kylmä kääre lievittää kipua. Tämä luonnollinen keino auttaa sinua tuntemaan heti olosi paremmaksi. Vältä kosketusta seuraavalla kerralla käyttämällä suojakäsineitä. Opettele tunnistamaan erilaisia kaktuslajeja, jotta tiedät, mihin kiinnittää huomiota. Being prepared makes your outdoor adventures safer and more enjoyable. Älä anna kaktuksen piikkien himmentää intoasi luonnon tutkimiseen. Kun osaat oikeat ensiaputoimet, mikään ei voi estää sinua. Jatka valmis seikkailuihisi luottavaisesti. Tilaa kanavamme lisää ensiapuvinkkejä varten ja jaa tietosi ystäviesi kanssa. Ja muista, turvallisuus ensin.